Tänään on keikkapäivä. Jonne ei oo vastannut mun viesteihin, Jonni nukkuu. No niin, mennään se ovelle. Mut eikö me mennään kauppaan? We need some cock. Tuikalle flavored cock. Okei. Minulla oli vain sitru. Siis onko se oikeesti väännöllä tai jotain? Vai eikö se vaan periaatesyistä halua päästää meitä sisälle? No. Juna. Haloo. Eikä me voida tulla kutsumatta sisään, me ollaan näin vamppeja. Oho. Does he know that we are coming? We got the cock. Nyt se vittu. Liiterin ovi auki. Voiko Jonni tulla leikkimään? Kaikki sanoo silleen iloisesti, että keikkapäivää! Yeah. Keikkapäivää! Miksi mä olin ainoa? Okei, Saana, ala jumalauta kokkaa. Ok. Syömään! Hei nyt vitun homma. Mihin menee? Antaa mennä vaan. Mä oon synttärisankari, mä istun keskellä. Toihan nyt ei millään tavalla pidä paikkaansa. Ja seuraavaksi komediaa. Vittu sano yksi hatsi, please yksi hatsi. No okei, yksi. Siihen loppui komedia. Tää loppuvlogi on ihan perseestä. No niin, sitten pikatreenit ennen keikkaa. Pikatreenit ennen keikkaa. Koska me osaa soittaa. Ja nyt, ui perkele, nyt pakataan ja lähdetään Raisioon. Vittu, ota video! Ota, Jonni, nyt sä otat tän vitun kitaran. Nyt. Ei, se tulee sinne. Ei! Lähdetään helvettiin täältä. Mitä? Autossa ollaan tässä. Mitä toi tarkoittaa tähän? Stage. Meillä on täällä nakkeja ja lihiksiä. Onko se edes luksus oikeesti? Siitä vähän. Siitä jää täältä hyvä väkkäri, kun täällä on nyt kiikkutuoli. Kiikkutuoli ja nakkeja, jumalauta. Kyllä nyt artistia höllitään. Nyt soundcheckattiin. Miksi mä näytän ihan pikku. Täällä on ilmasta kokista. Äiti. Moi äiti. Tsekattiin ja oli tosi jees ja... Mitä meillä on 2 tuntia keikkaa? About sinne päin. Kaikki. Ketä täällä on nyt? Oikeesti lopettakaa se vapetus. Katsokaa mitä te teette meidän keikkapaikalle. Moi. Yeah. Räppi on parempaa kuin punkkia. Räppi on parempi kuin punkkia. Me soitetaan nyt. Kaikki, kun mä lasken 3, puhutaan yhteen äänen, että soittakaa paranoin, okei. Ko. Soittakaa taksiin! Seuraavaksi on meidän setin viimeinen coveri.
vedettiin keikka meni hyvin. Keikka loppu. Mä en kuulu itseäni. Mä en kuule myöskään. Mä kuulin itseäni aivan liian kovaa ja se sai mut tuntemaan pahoin mun laulusta. Lopussa rupes kaikki vinkuun niin vitusti, mun meni kuulo aivan täysin. Mutta I fuck with the vinkuuminen, varsinkin sen yksi päivä on psykottaa. Joo niin, se oli kyllä ihan mahtavaa. Nyrkki-iskelma on kiva ja siivoo väkkäriä. Koska olemme nuorisotilalla, niin juomme vain Fantaa ja Vikhyvettä. Ja muutenkin joisimme. Me lähdettiin kaikki kotiin. Oli ihan hauska keikka. Jee. Moi moi. Sä näytät ihan mieheltä tästä kuvakulmasta. No vittu kiitti.